Kiitos veteraanit, Lottokuorojärjestö ja muut sinne. Meillä on lämmin tiimi. Huoletaan yhteen hiileen. Sakari-ystävä. Thank you.
lämmin muisto. Soittokaverit, mitkä me loppunut pois. Soittajan taivaaseen. Hienoa väkeä kaikki. Veteraanitalotot. Lämmin kiitos teille. Yhteistyö jatkuu. Sukupolvelta toiselle. Veitsikko tahdittaa aina, kun jaksi. Thank you. Kiitos Ratsula Pertti. Hyvä ystävä. Vielä yksi lopuksi. Hieno soittopaikka, parin piipo. Lämmin tunnelma ainakaan katossa. Yeah.
semmoinen yhteinen tiimi. Hyvinvointia jokaiselle. Thank you. Nähdään. Moi moi. Joulut aikaa sinne.